No niin, tervetuloa seuraamaan tätä suunnistusvideoa. Pitkästä aikaa tämmönen. Eli tää on ihan kevyt sprinttitreeni täällä Helsingin suunnistajien leirillä Alicantessa ja tämän kylän nimi oli Rojales. Eli ykkösväli, silleen aika simppeli, ei tossa niinku pahasti voi mennä vihkoon. Mä heti tajusin, että tuolla vasemmalla reitillä on selkeästi enemmän nousua ja sitten tulee ottaa porrasta alaspäin, niin lähdin sitten tonne oikealle, vaikka en ollut ihan varma, onko se edes lyhyempi. Mutta olin aika varma, että se on nopeampi ja muutenkin selkeämpi. Sitten tämän mutkan jälkeen olikin tommonen pitkä suoranäki jo rastipaikan kaukaa, niin oli hyvin aikaa suunnitella seuraavaa väliä. Ja sitten lisäksi tuossa seuraavalla välillä oli semmoinen tilanne, että alkuun ei ollut oikeastaan muuta vaihtoehtoa kuin lähteä takaisin tonne, mistä tulikin. Mutta sitten katsoin, että välin lopussa tuolla vasemmalla reitin valinnalla taas aika paljon enemmän korkeuskäyrää. Niin tiesin, että mä haluan tulla rastille tuolta oikealta. Mutta sitten mä en ollut vieläkään tässäkään kohtaa ihan varma, lähdenkö tässä seuraavasta risteyksestä oikealle vai vasemmalle. Ja tässä kohtaa vielä ajattelin mennä vasemmalle, mutta sitten ihan tässä viime hetkellä risteyksen kohdalla vasta päätin kuitenkin kääntyä oikealle. Toi oli sinänsä vähän turha homma, koska mä luulen, että noi oli ihan yhtä nopeita valintoja. Mutta mä jotenkin ajattelin, että vasemmalla olisi ehkä vähän enemmän nousua, mutta veikkaan, että ei siinä oikeasti ollut edes mitään eroa. No tässä sitten ainut homma, mitä piti katsoa, oli, että menee oikeasta talon välistä tonne vasemmalle tai ylipäätään se löytää sen väli. Tässä nyt oli aika helppoa, kun oli nämä kävelytiet tuollain tien reunassa, niin näki risteyksen selkeästi. Ja toi loppuväli oli silleen aika simppeliä kuitenkin, niin siinä pystyi kattelemaan seuraavaakin väliä hyvin. Varsinkin sitten tuossa kohtaa, kun pääsee tuosta seuraavasta käännöksestä ohi, niin aika selkeetä. Tuossa vaan koitiin pitää huolen, että pysyn tuolla tien vasemmassa reunassa, ettei vahingossa lähde juoksee tonne väärälle kujalle. Seuraava väli olikin sitten pikkasen kinkkisempi. Mä mietin sitä aika pitkään. Ja oikeastaan vasta ihan tuossa viime hetkellä päätin, että kyllä se on varmaan lähettävää tuolta vasemmalta ylhäältä työstämään. Aika paljon teki mieli lähteä tonne oikealle alas kiertämään. Siitä olisi tullut ehkä vähän liian pitkä matka. Mä tuolla samassa maastossa suunnistin edellistalvenakin ja siellä oli vähän samantyyppistä väliä tarjolla ja siellä kyllä silloin kannatti mennä tuolta alakautta, vaikka oli selkeästi pidempi reitti, mutta tässä oli niin selkeä toi matkaero, että veikkaan, että otin ihan oikean valinnan ja ratamestarin kanssakin tästä keskusteltiin ja siinä oli just ideana, että nyt laittaa semmoinen väli, että varmasti on nopeampi mennä tuolta mäen kautta. Mä tiesin jo ennakkoon, että toi on aika jotenkin vaikea alue tuolla toi Metsänepuisto. Et mä koitin siinä mahdollisimman paljon jo etukäteen lukea, että ei sitten menisi niin hitaaksi siellä eteneminen, kun tonne joutuu, mutta vaikea tuohon varautua. Toi on jotenkin hankala paikka ja tossa joutui sit kuitenkin hidastelemaan, kun ei toi kartta ole ehkä niin yksiselitteinen tuollaisissa paikoissa. Tuolla oli samaan aikaan jotkut Espanjan sotilaiden mestaruuskisat, niin siksi tuolla on nyt muita suunnistajia tai järjestäjiä, että ei ollut mitään tietoa meillä, että semmoiset on, niin kävi ihan hyvää tuuri, että ne kuitenkin antoi meidän pitää tämän treenin samaan aikaan ja viedä liputkin. Että ei olisi ollut väärinkään, jos ne olisi sanonut, että joo, että ei ainakaan mitään rastilippuja vie sinne hämäämään, mutta hyvin saatiin neuvoteltua tilanne haltuun. Joo, sitten tää oli silleen aika selkeä tää loppupätkä välistä ja sitten seuraavakin väli oli selkeä, että pakko vaan lähteä takaisin päin. Toi meni ihan
suhteellisen sujuvasti. Nyt sitten tässä ylämäessä niin ensin pieni tarkistus, että mistä toi seuraava rasti löytyy. Ja nyt tuossa kohti sitten aloin lukea seuraavaa väliä. Siinä oli sitten taas reitinvalintaa ihan hyvin tarjolla, niin jonkin aikaa sitä kattelin tuossa. Ja samalla tietty varmisti, että on menossa oikeaan suuntaan kohti 4. rastia. Oli sitten lopulta kuitenkin ihan kohtuu selkeä valinta lähteä tuolta vasemmalta 5. Mä ajattelin, että tuolta oikealta noi portaat alaspäin saattaa olla aika hitaat ja täältä vasemmalta pääsee vähän loivemmin mäkeä alaspäin. Sitten tässä kohtaa meinas vähän seota, kun mä jotenkin ajattelin, että portaita pitäisi parit pienet portaat just alas, mutta tosta oli portaat jotenkin hävinnyt kokonaan. Oli vaan tollaset liuskat, niin vähän ihmettelin, että missä mä nyt oon, mutta olin mä sitten lopulta ihan oikeassa paikassa ja ei muuta kuin mäkeä alas vaan ja isolla T-risteyksessä sitten vaan oikealle, että se oli sinänsä selkeä. Tässä kohtaa sitten katsoin, että joo, että seuraava väli on tosi lyhyt, että siinä ei ole mitään reitin valintaa sinänsä. Sitten koitin täältä just haistella, että mistä kohti pitää kääntyä, ja se olikin helppo, kun tuolta tuli sotilaiden rastilta justiinsa kaveri sieltä mutkasta, niin löysi se helposti. Ja sitten tässä sitten vaan piti katsella, että missä on toi mutka, mistä löytyy rasti, ja se olikin aika selkeä. No sitten tää väli oli ihan tiedossa, että mistä menen, mutta sitten tossa mä luin jo seuraavaa väliä. Ja siinä seuraavalla välillä katsoin, että yksi vaihtoehto ainakin on lähteä tuonne samaan suuntaan, mistä tulikin. Ja ajattelin, että ei tuossa nyt mitään hirveästi parempaakaan ole tarjolla, niin lähdin sitten sinne takaisinpäin. Taisi olla ihan hyvä reitinvalinta. Ja auttoi kyllä jonkin verran, että oli just tullut sieltä. Sitten seuraavalle välille pitikin vähän miettiä, että mä tiesin, että tuolla keskellä toi keltainen alue on aika hidas. Se näyttää kartalle paljon selkeämmältä, mutta mä tiesin, että se ei ole niin selkeätä. Mutta sitten kuitenkin mä jotenkin ajattelin, että sieltä olisi lyhyempi matka rastille, vaikka sitten lopulta se ei vissi ollutkaan hirveästi lyhyempi. Ja tässä tämä Liveloksi ei nyt kääntänyt tuota karttaa oikein. Mä en tiedä mikä siinä oli algoritmeissa vikana, mutta eiköhän se kohta käänny. Eli tuolta olisi ollut vaihtoehto mennä vielä enemmän tuolta vasemmalta tuon kolmiomuotoisen talon ympäri ja sieltä vähän takakautta. Nyt alkaa hahmottua Liveloksillekin, että rastilla on käyty. Mutta joo, tää on tosiaan tämmönen aika mielenkiintoinen pihapiiri. Että ei ole ihan niin selkeä, miltä kartalla ehkä näyttää. Että varmaan oikeasti olisi ollut nopeampi mennä tuolta vasemmalta ympäri. Vaikka tuolla lopussa olisikin nuo portaat tullut. Tuolla pihalla ei hirveästi ehtinyt tulevaisuuteen keskittymään, niin tässä sitten piti aika nopeasti ennen rastia katsoa seuraavan väli kuviot kuntoon, mutta siinä ei ollutkaan mitään kovin monimutkaista. Että ihan oikea vasen valinta ja katsoin, että oikealta on ehkä vähän lyhyempi, niin lähdin sitten sinne. Ja sitten pikaisesti katsoin, että 10 jos selkeä, että jatkaa vaan rastilta suoraan läpi, niin ei tarvinnut tässä alamäessä keskittyä kartan lukuun. Tuossa pystyi pitämään ihan hyvää vauhtia sen takia, että oli suunnitelmat hyvin valmiina. Tai olisi pystynyt, jos olisi ollut reippaampi vauhtinen treeni tai kisa. Sitten se 10 mennessä oli hyvä paikka lukea 11 ylämäkeä ja tämmöinen selkeä pätkä, niin se on aina paras paikka lukea karttaa, ainakin mun mielestä. Ja sitten tuo 11, vaikka oli vähän pitempi väli, niin se olikin loppupeleissä sitten yllättävän selkeä reitinvalinta, että ei siinä hirveästi ollut hyviä vaihtoehtoja. Ja se oli nopeasti päätetty, että alas vaan isolle tielle ja sitten sieltä kautta
rastille. Ja tostakin ratamestari myönsi, että oli ehkä vähän liian selkeä. Ratamestari tässä reenissä oli siis meidän seuran valmentaja Atte Lahtinen. Ja ihan hyviä ratoja se kyllä meille näille leireille yleensä tekee, mutta tää oli helppo väli. Sitten tässä pystyy jo miettimään tuota 12 aika hyvissä ajoin. Ja se oli ehkä vähän semmonen väli, mikä mulla meni vähän turhaa pään sisään tässä, että loppupeleissä aika simppeli väli, mutta mä mietin sitä ihan liian pitkään. Ja no en edes tiedä sitten lopulta, että olisiko ollut mitään väliä, että mistä se menee. Ja en varmaan lopulta edes ottanut ihan optimaalista valintaa. Tää koko ajan aina kun tässä näkyy, että katson karttaa, niin mä luin vasta 12 oikeastaan. Et siinä oli 3 noita siltoja, mitä pitkin voi mennä. Ja mä heti päätin, että se on jompikumpi noista rastiväliviivan puolella olevista silloista, mitä mä haluan mennä. Mut sit mä väli alkua mietin, että menenkö tonne kauemmalle sillalle tästä rastilta suoraan vai käännäkö rastilta taaksepäin ja menen lähemmälle sillalle sitä kautta. Sitten lopulta päädyin tuollaiseen välivaihtoehtoon, että lähden rastilta jatkan suoraan, mutta sitten meninkin tuohon vasemmanpuoleiselle noista oikeanpuolimmaisista silloista, että se oli vähän semmoinen välivaihtoehto. Mutta varmaan ainakin siinä mielessä meni ihan hyvin, että toi oikeanpuolimmainen silta olisi ollut varmaan vähän pitempi, että ainakin aika lähellä optimivalintaa oli tää valinta. No, tässä oli sinänsä aika selkeää, piti vaan vähän autoja varoa. Pienet käännökset tosta ja sillalle. Sitten rastivälin loppukin oli tosi selkeät. Tosta ei suoraan saanut mennä, oli tommonen kartalle piirretty tekoaita, mitä ei tietenkään tuolla todellisuudessa ollut, kun oli tämmönen oma treeni jollekin 5 tyypille. Mut sitten vaan seuraavasta rakosesta tonne talojen väliin ja talon päätyy asti vaan. Ja tossa ehti katsoa, että seuraava väli on tosi selkeä, että rastilta vaan suoraan ja sitten sen väliaikana ehtii miettiä seuraavaakin, että ei muuta kuin toteutusta vaan ja vauhinpitoa. Sitten tässä näkyykin jo toi seuraava risteys ja siellä se Atte oottelikin. Jotain sormimerkkejä näytti siinä ja lähti perää kattelemaan. Ja no, tein aika nopeasti tuolle seuraavalle välille valinnan, että lähden tuolta vasemmalta. Ja se oli hyvä valinta, se oli jonkun muutaman metrin lyhyempi muistaakseni. Mut sitten 15 mietin ehkä pikkasen pidempään. Oli vähän pidempi väliikin. Siinä oli kanssa noilla silloilla mahdollistettu pari reitin valintaa. Sitten mä tässä varmaan aika pian tämän käännöksen jälkeen kuitenkin päätin, että lähden tuolta oikealta. Ja se sitten loppupeleissä olikin hyvä valinta. Et tässä reenissä meni varmaan reitinvalinnat kuitenkin ihan hyvällä prosentilla hyvin, mutta sitten nyt kun jälkikäteen katsoo, niin kyllä niitä on joitain tuli mietittyä aika paljon liikaa, että se hidastaa tietysti aina vauhtia, kun tuota karttaa lukee. Et kun hyvällä prosentilla kuitenkin osuu niissä, niin kannattaisi vaan luottaa siihen omaan intuitioon ja tehdä ne päätökset nopeammin ja keskittyä toteutukseen. Se on näissä kevyissä reeneissä vaan vähän välillä semmoista, että alkaa miettiä vähän liikaa, kun on selvästi enemmän aikaa. Siinä sitten tarkasti tie yli, ettei jää autoja alle, mutta sen jälkeen olikin aika selkeä tää loppu, että tästä mentiin jo aiemmin 11 tuttuja paikkoja. Ja 16 tarjottiin vähän reitin valintaa.
että alku aika selkeä. Mutta sitten lopussa oli, että miltä puolelta noita kaikkia mahdollisia taloja menee. Itse päädyin sellaiseen vähän S-vaihtoehtoon, että tuosta seuraavasta tonne oikealle viistoon ja sitten sieltä tummanruskeata tietä oikealle ja rastille, mutta sitten mä unohdin, että mun GoPro pätkii näitä videoita ja poistin vahingossa se loppupätkä, eli tää oli nyt tässä, moro.